Noin video on teko myöhässä. Älä nyt, ei mitäpä voiteta. Mutta voisin ottaa tällä kertaa 15 killiä. Pitää huolen siitä, saat 3. Tää laskeutuu. Toinen kaveri laskeutui sieltä viereen. Joo. Jep, tos. Downi, tappo, wipe. Osaat sä loadiksen vielä? Tossa seuraava kauppa. Johon me ihan helvetisti massia koko ajan. Toisaalta mä tykkään tästä, kun me tehdään tehtäviä, me saadaan UAV-ta hallitaan. Täytyy siinä toisen puolen laji. Okei. Joo, oo. Jep. Mä pistän UAV:n. Mä, siellä on jo. Okei, no niin. Jop, ne tähtää mua. Toinen downi. Nice, hyvä makee. Vittu. No tuolla alhaalla varmaan. Ei, ylhäällä. Samassa tasossa. Tässä. No kaksi downi. Vähän selvää. Tätä. Ole hyvä. Okay. Kaikesta. Tossa ammutaan. Mä hoitelin ne molemmat. He! Mä otin tulen vastaan. No sekin on. Oma. Täys krakki. Mä oon downis. Se edelleen tähtää mua. Ei vittu, se sai mut. Thanks. Mä en hae loadist. Missä mun kamat on? Jossain tossa. Joo, mä yritän saada. Mulla ei oo yhtä ainut armori. Yritän juosta, tässä oli muutama. Tässä on kaveri. En saanut kulutettua enää. Vittu. Onks loadist sitten otettava vaan? Voin mä yrittää, mut tossa oranssissa on kavereit. Voin mä yrittää. Voimme yrittää. Yritänkö? No, ei tässä hirveesti valinnanvaraa. Tuolla ampuilla. Mä laskeudun niinku tohon ja yritän päästä sinne loadikselle. Made contact. Tässä on ihan hirveä läjä näitä. Tässä talossa on kaksi äijää. Joo. Mua ammutaan joka suunnasta. Sekä tuolta, niinku tuolta. Että tosta sinisestä. No, mennä sinne pääsee. Joo, ei mitään toivoa. Joo, sieltä mäestä justiinsa sinne. No, kiitos, kostit mut kuitenkin 2 kertaa takasin. Viisi tiimiä, 8 playeria sieltä yli. Hyvä. Eli ylhäällä on tosiaan. Se, oota sillä, että se joutuu liikkuu siitä kreinistä. Hyvä. No, käy se noinkin. Nyt se tietää kyllä, missä oot. 2-2-5. Joo. Ja sinisessä, tai siellä suunnassa on varmaan yksi tiimi, mä heittäisin. Kreinissä oli vaan mun mielestä toi yksi. Mä väittäisin, että tuolla oranssi on edelleen. Siin! Oi. Lähet takakautta. Joutuu liikkuu pois suojasta. Hyvin pidit tähtäyksellä koko ajan. Hyvä! Nice! Onks siinä oikealla vielä armoreita? Tai siis sun takana? Ei oo enää. 3 tiimiä enää. Sen kaveri meni vähän edeltä. Sä pystyt hyppää kreini yläkertaa, mut avaat varjon vasta sille riskille.
Tai sitten katot gasplaynä. Oota, että joku muu ampuu. Just näin, hyvä. Jaa, rajut leittaukset. Noin, sul ei oo mitään hätää, ne ei pääse tänne. Mun mielestä. Aseet ladattu, on hyvä. Tullo etu. Sulla on nasseekin jäljellä. Jännä, että ne ei ole ampunut kukaan muu pitkään aikaa, oikeesti. Nyt vaan kämpit, tapas mukaan. Okei, sä voit jäädä käsiin. Tai sit menet tohon, leijaat tohon ylätasolle. Siinä ei vaan oo hirveen hyviä ylätasoja. Noniin, sinne juu, käsit ylös. Siitä. No niin, avot. Okei, joku pomma pompautti sinne. Mut alhaalla on kaveri. Oota, älä turhaa mee, älä turhaa mee. Okei, kaksi ykkönen. No, yksi on ainakin siellä ylhäällä. Ammut se ilmasta. Siellä. Hyvä. Alas. Kyllä. Vittu, hyvä make. Top mehut tiedetään. Oi, sä menit mun ohi, jummi jammi. Melkein tupladamat.